Ei mulla mitään ongelmia oo. Se vaan se sun hikinen tyttöystävä sattu kutsumaan mua eräänä päivänä rumaks ja sijaks. Eikä se edes pidä paikkaansa. Ei pelaaminen kaikkea merkitse. Mitä sinä sitten? No onhan sitä muitakin flippereitä. Ei jumalauta! Se on flip-flop, tai ei mitään. Yhtä hyvin voi sampua kuulan kallonsa, kun menettää itsekin. Elämä on julmaa, mutta epäonnistunut.